kaikki valta on sun. Maa ja taivas tunnustaa sun Herraksi. Kunnia on nyt sun. Ylistän nyt Jeesusta. Antaudun sun armosi, et saisin elää. Kiitos, kaikki valta on sun. Maa ja taivas tunnustaa sun Herraksi. Kunnia nyt sun. Ylistän nyt Jeesusta. Antaudun sun armosi, et saisin elää. Kiitos, rakas Jumala. Me ylistämme Jumalaa ja me siunaamme sinua tänä päivänä. Ja me antaudumme koko sydämellä sinun rakkauteen ja totuuteen. Ja me kiitämme ja ylistämme sinun pyhää nimeä ja saamme antaa sinulle kaikki kunnia tämän maan ja taivaan alla. Ja saamme olla kiitollisia siitä, että sinä olet elämä Herra. Jumala, jota me palvelemme, hän on pyhä Jumala. Ja ne, jotka ylistävät ja rukoilevat ja kiittävät Herran, täytyy hengessä ja totuudessa ylistää Jumalaa. Kaikki valtia
Tänä päivänä on yksi tärkeimpiä asioita, että me opimme nöyrtymään ja antautumaan meidän elämälle Jumalalle. Ja kerta kaikkiaan, kun me nöyrymme Jumalaan, niin me pistämme meidän toivomme, meidän uskomme häneen, ja me käännymme koko sydämellä häntä kohden. Ja me antaudumme hänen uskoon, joka perustuu Jumalan sanan mukaisesti. Halleluja. Roomalais 10. luku 16 jae sanoo, mutta eivät kaikki ole kuuliaisia evankeliumille. Sillä Esaja sanoo, että Herra, kuka uskoo meidän saarnaan? Toisin sanoen, kuka uskoo siihen sanomaan, mitä Jumala antaa meille? Monta kertaa, kun Pyhä Henki puhuu meidän sydämessään, ja monta kertaa Jumalan Henki sitten vetää meitä hänen puoleensa, ja me luotamme hänen koko sydämellämme. Kun me ymmärrämme, kun me alkamme rukoilemaan, niin kuin Raamatussa opetetaan, että jos me nöyrymme elävän Jumalan luokse ja alkamme rukoilemaan ja alkamme etsimään hänen kasvojaan, ja sitten käännymme pois meidän pahoilta teiltä, ja että me käännytään pois meidän syntisestä elämästä, ja me tahdomme vapaaehtoisesti nöyrtyä ja antautua Jumalalle, niin se sanoo sitten, että silloin me saamme kuulla Jumalalta. Että silloin vasta meidän aukaisee meidän sydämen korvat kuulemaan, kun Pyhä Henki puhuu meille. Monta kertaa me ajattelemme lihallisesti, ulkonaisesti, että kun me kuullaan tällä luonnollisella korvilla, että me kuulla sitä hengen ääntä, niin me ei aina ajatella, että nyt kun me ollaan kuullut sanaa tai lukenut, että se on kaikki siinä. Mutta sitten sanotaan Roomalais 10.17 jakeessa, että uskos tulee siis kuulemisesta. Meidän täytyy kuulla, kun me kuulemme Jumalan sanaa. Ja se usko, mitä Jumala antaa meille, perustuu Jumalan sanan mukaisesti. Mutta se tulee kuulemisesti Kristuksen sanan kautta. Se on mielenkiintoinen ajatus tässä, kun sanotaan, että kuuleminen tulee Kristuksen sanan kautta. No, mikä se sana tarkoittaa, kun tulee Kristuksen sanan kautta kuuleminen? Meidän täytyy kerta kaikkiaan pysähtyä ja ymmärtää, että kun Kristus alkaa meille puhumaan, hän ainoastaan puhuu Pyhässä Hengessä. Hän puhuu meille hengellisellä sanoilla, joka tulee Jumalan hengessä. Ja sanotaan niin selvästi, että usko sitten tulee kuulemissa silloin, kun me kuulemme sen hengellisen elämän, joka elää hengessä, joka on Kristuksen elämä kautta. Sen sana, mitä henki puhuu meille. Halleluja. Se on helppoa, että me luetaan Raamatun sanaa, mutta Raamattu sanoo, että sana kuolettaa, mutta henki tekee elämäksi. Niin se on selvää, että jos sana ei ole vain luonnollinen sana, vaan jota luetaan tästä Raamatusta, ei se ole tarpeeksi ennen kuin se sana, mitä me luemme, tulee hengessä Jumalalta meille. Halleluja. Monta kertaa meillä on niin paljon häiriöitä meidän luonnollisella mielellä,
Ja meillä on paljon tämä Raamatun tietoa meidän ajatuksissa, mitä me olemme lukeneet ja kuulleet ja oppineet. Mutta kaikki nämä opetuksen sanan ja totuus on meidän päässä. Se on meidän ajatuksissa. Mutta se on eri asia kuin se sana, mikä tulee Jumalalta, ei yksistään pysähdy meidän aivoihin, meidän ajatukseen, vaan se menee suoraan meidän henkeen, meidän sydämeen, siellä missä elämä Jumala sytyttää Kristuksen elämän meidän sisäisesti. Ja silloin se usko tulee kuulemisesta, Kristuksen sanan kuulemisesta, jonka me kuulemme ainoastaan Pyhässä Hengessä. Ja kun ajattelemme, kuinka me päästämme tähän Kristuksen sanan puheelle, että me kuulemme, mitä Henki sanoo, ja miten Jumala on tarkoitus sanoa meille, kun me luemme Raamattua. Mä tiedän, me voimme lukea sen luonnollisesti, mutta luetaan nyt Jumalan sanan silloin, kun me kuulemme sen hengellisesti. Se on niin kuin sanotaan, monta kertaa sä luet sanaa ja se on vaan, että se on vain jotakin sanaa ja siinä ei ole mitään elämää. Mutta silloin kun Herra voitelee sitä sanaa, mitä Jumala haluaa sinulle sanoa, niin yhtäkkiä se sana tulee niin eläväksi sinun sisällä. Se on just sama, me voimme rukoilla luonnollisesti, mutta ajattele mitä tapahtuu, kun me alkamme rukoilemaan hengellisesti. Pyhässä hengessä ja armossa. Halleluja. Niin se on nyt niin tärkeää, kun me sanomme, että me uskomme Jumalaan, että tämä totuus ja tämä sana, mitä me kuullaan, tulee Kristuksesta. Ja tämä on se elämä, joka elää Kristuksessa, joka on Herran hengessä, joka on Jumala on voitellut Jeesuksen sanan, joka sitten tulee Pyhästä Hengestä. Sen takia Jeesus nousi aikaisin aamulla, meni rukoilemaan ja etsimään Jumalaa ja odotti Pyhää Henkeä, kun Jumalan henki piti hänelle anna ohjeet siksi päiväksi, mitä siinä oli tehtävä siinä päivänä. Että meidän täytyy ymmärtää, että Jeesuskaan ei voinut tehdä yhtään mitään ilman Pyhän Hengen johdatusta. Kun hän oli maan päällä, niin hänellä ei ollut mitään etusijaa meille. Hänen täytyy nöyrtyä, hänen piti rukoilla, hänen piti etsiä Jumalaa. Hänen myöskin piti odottaa, kunnes Jumala puhui hänelle hengessä. Halleluja. Ja meillä on tänä päivänä niin kova kiirus, pitää mennä tuonne ja tänne ja työtä pitää mennä ja kauppaan pitää mennä ostoksille ja meillä on kova husina ja meno ja kaikkia pitää tehdä, paitsi otetaan aikaa lähestyä ja nöyrtyä ja ylistää ja odottaa, kunnes Pyhä Henki saa meitä virpoittaa ja voitelle meidän rukoilemaan. Ja että me saamme kuulla, mitä Pyhä Henki meille voi puhua, että Jeesus tuli sitten eläväksi meille. Jokainen, joka on justiin uudesti syntynyt, uudesti niin kuin hengellinen lapsi, joka on saanut kokemuksen Pyhässä Hengessä ja täyttynyt ja kastettu Pyhän Hengen voimaan, ne voi kaikki tokea, mikä riemua se on, kun Pyhä Henki tulee ihmisen elämään. Että siellä on paljon riemua ja rakkautta ja iloa ja rauhaa siinä, kun Jumala päästää meidän vapaaksi meidän orjuudesta, meidän syntisestä elämästä ja meillä on riemua ja me alkamme mennä hengelliseen kokouksiin, mutta monta kertaa vuosien ajoissa monta kertaa meidän hengellinen elämä mammatuu, kun me vaan ruvetaan tekemään sitä lihassa ja vaan tehdään vaan niin kuin muodossa tehdään, palvellaan Jumalaa, että ei me oteta aikaa lähestyä henkeä ja ottaa aikaa ja kiittää ja ylistää Jumalaa ja laulaa ja kiitosta ja antautua Pyhälle Hengelle. Halleluja. Sen takia kun me katsomme sitä asiaa, Jeesuskin ei voinut tehdä yhtään mitään vasta sitten, kun hän meni Jordanin joelle ja Jumala sitten, kun se meni kasteelle, vesikasteelle, se kastettiin vedessä,
Ja Johannes kastaja sanoi, että ei hänen pitäisi mennä häneltä kastettavaksi. Mutta Jeesus sanoi, että toteuttaa vanhurskaus on sinun pitää kastaa minunkin. Toisin sanoen hän oli esimerkkinä näyttämässä ihmiselle, että hänenkin piti antautua ja nöyrtyä. Ja myös hänen piti kastaa, ja se kaste on niin kuin kastehauta, jossa ihminen sitten luopuu hänen elämästä. Ja kun hän nostetaan ylös sieltä vedestä, niin hän sanoo, että nyt minä olen valmis palvelemaan Jumalaa, että hän saa johtaa meitä. Ja tämä koko kaste oli esimerkki siitä, kun Jeesus kuolee ristillä ja kun hän haudataan sinne hautaan 3. päivänä, Jumala herätti hänet kuolleista ja hän tuli sitten eläväksi. Halleluja! Niin kuin se nousi sieltä vedestä ylös, niin kuin ihminen, joka antaa elämänsä Jeesuksen ja kerta kaikkiaan luopuu heidän sydämensä Jumalalle. Halleluja! Kun luopuu itsensä Jeesukselle, että minä olen nyt antanut minun elämäni sinulle, mutta monta kertaa kun me sanomme tällaiset sanat, ei me täydellisesti ymmärrä paljon, kun me ei ole vielä antautumista meidän elämässä. Että Jumala saa täysotteen meidän elämästä. Mutta kun Jeesus, kun hän kastettiin, niin silloin aukeni taivaan ikkunat sieltä ja Jumala vuodatti hänen pyhän henkensä. Ja hän vuodatti Jumalan henki, joka tuli alas Kyykkysen muotona ja sitten hän tuli ja hänen pyhä henki tuli Jeesuksen sisälle ja täyttyi pyhällä hengellä ja Jumalan hengen voimalla. Että hän puettiin ylhäältä ja silloin Jumala sanoi ääneen kaikkien kuulen, tämä on minun ainokainen poikani. Kuulkaa te häntä. Halleluja. Ja se on mielenkiintoinen ajatus, kun ajattelemme, että kuinka Jumala sitten ilmoittaa Kristuksen, joka tuli eläväksi pyhässä hengessä. Halleluja. Ja ajattele, kun me luetaan Luukkaan 4. luku ja 18 jae, sanotaan nyt 17, ja niin hänelle tuotiin profeetta Esajan kirja, ja kun hän avasi kirjan, löysi hän sen paikan, jossa oli kirjoitettuna. Ja näin sitten Jeesus alkoi lausumaan tämän raamatun paikan. Herran henki on minun päälläni. Ajattele. Kun hän sanoi, että Herran henki on nyt tullut minun päälleni, sillä hän on voidellut minut. Toisin sanoen, kun hän voiteli Jeesuksen, eikä? Herran henki on tullut Kristuksen päälle, Jeesukseen. Ja Jumala on voidellut Jeesuksen, Kristuksen, halleluja. Ja se voitelu, mikä tuli Kristuksen ruumiin ylle, se pyhä hengen voima, Jumalan elämä, Jumalan tekevä voima, antoi sellaisen voiman, joka sitten alkoi Jeesus sitten julistamaan evankeliumia köyhille. Niin se oli pyhä henki, joka sitten voiteli Jeesuksen alkaa julistamaan sitä evankeliumia, joka oli sitten julistettiin pyhän hengen voimassa. Ja sanoi, että hän on lähettänyt minut, Kristuksen. Hän on lähettänyt Jeesuksen. Halleluja. Ja hän on lähettänyt hänet saarnaamaan. Jos oikein ymmärrämme, kun se pyhä henki, joka laskeutuu taivaasta ja pukesi sitten Kristuksen sillä pyhän hengen voimalla ja me tiedämme, että se kyllä meni erämaahan 40 päivää, mutta voitteluksien läpitte. Ja siinä oli toinen sanoma siinäkin asiassa,
kun hänen lihamiessä koeteltiin siellä, että voiko hän antautua kokonaisesti siihen Pyhän Hengen elämään, joka hänet täytettiin, että Jeesuksen lihallinen ihminen piti siirtää sivuun, että hän saisi Jumalalle oikeuden ja hän saisi kokonaisesti antautua Jumalan poikana hänen isän valtaan ja hänen voimaan ja siihen Pyhän Henkeen, joka on tullut elämään hänen elämässään. Ja sanoi näin, ja hän on lähettänyt minut. Hän ei puhunut siitä luonnollisesta ihmisestä, joka oli lähetetty. Tässä sanassa tuodaan esiin sen, hän on lähettänyt minut, se on lähettänyt sen hengen. Herran henki ollaan lähetetty, joka oli tullut nyt Jeesukseen. Ja hänelle annettiin tämä sana saarnamaan vangitulle vapautusta. Saarnamaan se hengen voima, joka alkoi saarnamaan vangitulle vapautusta. Miksi meidän täytyy ymmärtää, kerran usko tulee kuulemisesta ja kuulemisesta Jumalan sanasta, ja meidän täytyy ymmärtää ilman Pyhää Henkeä emme voi julistaa hänen sanansa. Eikä me voida julistaa evankeliumia köyhille. Ja emme voida saada ihmisiä vapauteen ja sopia, että saa heidän näkönsä saamista, vaan se täytyy tapahtua Pyhän Hengen voimassa, mikä Jumala on nyt voidellut Kristuksen, Jeesuksen, tällaisella voimalla. Ja sanotaan, että hän on lähettänyt minut saarnamaan vangituisille ja vapautusta sokeille ja näkemistä saamista ja päästämään sorretut vapauteen. Mutta se on myös yhtä hyvin, hän on lähettänyt myös parantamaan sairaita. Eikö niin? Ja myös saatamaan Herran otollista vuotta. Se on Jumalan siunaus ja kirkkaus ja yltäkylläisyys, mikä tulee sen otollisen vuoden mukana, joka sitten siunaa meitä. Ja sanotaan se käärittynyt kirjan kokoon ja hän antoi sen palvelijalle ja istui ja kaiken synagogan olevien silmät ovat hänen kiintyneet, niin hän rupesi puhumaan teille, että tänä päivänä tämä kirjoitus on käynyt toteen teidän korvanne kuulleen. Tänä päivänä 2000 vuotta sitten tämä Raamatun paikka on nyt täyttynyt Kristuksessa, Jeesuksessa, että Jumala on nyt voidellut hänen ainokaisen poikansa, Jeesus Kristuksen. Miksi tämä on niin tärkeää meidän ymmärtää, että me tulemme osalliseksi Kristuksen, Jeesuksen elämään, joka ainoastaan tulemme siihen yhteyteen muuta kuin Pyhän Hengen kautta. Ja Herran henki tulee silloin meihin. Monta kertaa, kun me sanon Jeesus Kristus, tule minun elämääni, ja me ollenkaan ajattele, kun se Kristus, Jeesus tuo sen sydämeen ja antaa anteeksi meidän syntimme tai parantaa meitä sairauksista tai antaa meille sisäisen rauhan, että hän on tullut minun sydämeen pelastamaan minut ja antamaan minun iankaikkisen elämän, mutta me ei ikinä ajattele sitä niin, että se Kristus, joka on tullut sinun sydämeen, että Jumala on voidellut Jeesus Kristuksen. Halleluja. Halleluja. Hän on lähettänyt Kristuksen julistamaan evankeliumia hänen hengessään. Kun Kristuksen henki tulee sinun, niin se henki alkaa julistamaan sen saman sanoma, mikä oli Kristuksessa, kun hän oli maan päällä henkilökohtaisesti. Me tiedämme, hän meni taivaaseen, mutta hänen henki
henki ei ole lähtenyt pois, vaan Jumala on lähettänyt hänen henkensä takaisin meille. Halleluja. Ja hän lähettää sen saman henkin saarnaamaan vangituiselle vapautta. Hän on se sama henki, joka tulee parantamaan ihmisen. Se sama henki, joka parantaa murheelliset sydämet ja vapauttaa. Halleluja. Se on voitellut, on Kristuksessa Jeesuksessa. Nyt se Kristus Jeesus tulee meidän sydämeen. Ja kun me ajattelemme, kun Jumala täyttää meidät pyhällä hengellä, kun hän sanoi, älkää lähtekö Jerusalemissa, niin kuin minä puhun teidän pyhällä hengellä ja voimalla, niin meidän täytyy ymmärtää, että Jumala haluaa voidella se elämä, mikä on Jeesuksessa, Kristuksessa, mikä nyt on tullut sinun sydämesi, se elämä. Halleluja! Ja Jumala voitelee sen elämän sinun sydämessäsi, joka sitten on sen valta ja voima tehdä näitä ihmetekoja, mitä ei ihmiskädellä voi tehdä, vaan Pyhä Henki toimii Kristuksen Jeesuksen kautta, joka nyt asuu meidän sydämessä. Halleluja! Kun luetaan apostolien tekojen 10. luku ja 38 jakeessa, siellä sanotaan näin. Te tiedätte, kuinka Jumala pyhällä hengellä ja voimalla oli voidellut Jeesuksen nasaretilaisen. Näin selvästi. Pyhä henki on hänen voimalla voidellut Jeesuksen Kristuksen nasaretilaisen. Eikö? Hänet, joka vaelsi ympäri, ja mitä hän teki, sillä Pyhän Hengen voimalla, joka oli hänen päällä, teki hyvää. Jos me ajattelemme, kuka teki hyvää, se on Jumalan henki, se on Pyhä Henki, mikä on Kristuksessa Jeesuksessa, se sama henki, mikä on Kristuksessa Jeesuksessa sinun sydämessäsi. Halleluja. Ja paransi kaikki perkeleen valtaan joutuneet. Hän paransi kaikki. Se Pyhä Henki, se Kristuksen, Jeesuksen elämä. Halleluja. Sillä Jumala oli hänen kanssansa. Kerran me voimme uskoa, että Jumala on Jeesuksen kanssa. Eikä hän ikinä lähde Jumala Jeesuksen kanssa pois. Me tiedämme, hän on taivaassa oikealla puolella, isänsä taivaalla, valtaistuimen oikealla puolella. Mutta ajattele se sama Jeesus, joka nyt asuu sinun sydämessä. Halleluja. Sillä Jumala on hänen kanssa iankaikkisesti. Mutta se on myöskin meidän sydämessä. Sen takia hän sanoo, että mä ikinä jätä sinua, ikinä hylkää sinua. Että minun henkeni ei ikinä jätä sinua. Meidän täytyy kieltäytyä kokonaisesti, että me halua häntä meidän elämässä. Mutta en mä ainakaan tiedä, onko joku ihminen näin tietämätön, että miksi me kääntyisimme pois Kristuksen elämästä. Sen takia, kun me rukoilemme, emme suinkaan rukoile, että Jeesus tulee taivaasta alas, eikä me rukoile, että tulee sieltä syvyydestä ylös, nousee kuolleesta, vain päinvastoin. Me rukoilemme, että me voimme antautua siihen Pyhän Hengen elämään, joka Jumala on jo meille antanut, kun Kristus on tullut meidän elämään. Ja kun me antaudumme Kristuksen, Jeesuksen elämään, joka meidän sydämessä, niin se alkaa elämään ja me antaudumme koko mielemme ja ajatuksemme ja alkamme elämään siinä elämässä, mikä on Jeesuksessa. Halleluja. Siinä Jumala on voidellut Pyhällä Hengellä voimaan, että Jumalan voima lepää Jeesuksen elämässä ja nyt se elää myös meissä. Että meidän täytyy ymmärtää, että Jumalan Pyhä Henki ei tule lepäämään siinä perusteella, että se on
meidän kanssa, vaan se on, kun Kristus tulee sisään, silloin Pyhä Henki sanoo, että minäkin tulen. Halleluja. Jeesus tulee sisään, Pyhä Henki tulee myös. Ja sen takia meidän täytyy oppia vaeltamaan ja palvelemaan ja antautumaan Pyhälle Hengelle. Ja nyt tämä viimeisen Pyhän Hengen vuodatus, joka vuodetaan kaikkien lihan päälle, joka sitten Jumala sitten herättää tämän koko maailman tulevan elämän Jumalan luokse, kun ne saa uudesti syntyä ylhäältä ja täyttyä Pyhän Hengen voimalla. Halleluja, niin silloin me ymmärrämme. Sen takia Johannes 6:32 jae, sillä minä olen tullut taivaassa. Kun se sanoo, että minä olen tullut taivaassa, ei puhu siitä lihallisesta ihmisestä, joka nimi oli Jeesus. Vaan hän puhuu, että se elämä, mikä oli hänessä, joka tuli Pyhässä Hengessä, minä olen tullut taivaassa. Ja tämä elämä on en tekemään omaa tahtoani. Ei se tullut tekemään Jeesuksen ihmisen tahdon mukaisesti, eikä minun eikä sinun. En tekemään omaa tahtoa, vaan hänen tahtoa, joka on minut lähettänyt. Ja kun Jumala lähettää Kristuksen Jeesuksen sinun elämään, niin hän on ainoa päämäärä sydämessä, että hän täyttää Jumalan tahdon sinun elämässäsi. Ei tarvitse olla sannamies, vaan Jumalan lapsi, joka uskoo, joka antautuu ja uskoo siihen sanaan. 39. jakeessa, minä lähettäjäni tahto on se, Jumala, joka lähettää sen hengen, sen elämän, että minä kaikista niistä, joka hän on minulle antanut, siinäkin Jumala antaa jokaisen sielun, joka tulee uskoon hänen Jeesuksen. Ei Jeesuskaan valitse niitä, vaan Jumala valitsee. Että ajattele, Jumala on valinnut sinutkin. En kadota yhtäkään. Jokainen, joka tulee hänelle ja hän tulee sinulle, ihminen ei voi kadota häneltä. Mahdotonta. Hän on Jumala. Halleluja. Vaan sitten, mitä se sanoo, vaan herättää heidät viimeisinä päivinä. Ajattele nyt, että Jumala tulee herättämään hänen kansansa. Herättämään Kristuksen elämä meissä. Toisin sanoen meidän täytyy löytyä ja kerta kaikkiaan antautua Jumalalle, ettei se Jumala tule herättämään meitä lihallisesti, vaan päinvastoin me nöyrymme lihallisen ihmisen antautuen Kristukselle, että Jumala sitten herättää hänen elämänsä viimeisinä päivänä meissä. Halleluja. Sen takia, että monta kertaa, kun me olemme uskossa ja vaeltanut Herrassa, monta kertaa meidän täytyy löytyä ja oppia se yksi asia. Ei se ole suinkaan minä, se on Jumala. Amen. Halleluja. Eikö näin? Halleluja. 40. jakeessa, siinä minun isäni tahto on se. Me tiedämme, että se on Jumala, hänen isän tahto. Jos me anotaan mitä ikinä hänen tahdon mukaisesti, niin Jumala kuulee meitä. Ja kun me rukoilemme, että se Jumalan tahto, että Kristus tulisi eläväksi meissä, me anomme, että Herra, muuta minut ja anna sinun elää minussa
ja poista minun vajavaisuuteni siinä, kun minä nöyryn sinun etesi ja pese minun puhtaaksi ja virvoita se elämä sisällä, että minä voin kasvaa armossa sinun armoon, että tulisin elämään Kristuksessa. Halleluja, halleluja. Sillä minun tahto on se, että jokaisella, se on jokainen henkilö, joka uskoo, joka näkee, että Jumala antaa meille ilmestys, hengellinen näky, että me näemme pojan ja uskomme häneen. Uskomme Jeesukseen, Kristukseen. Ja uskomme hänen elämänsä, uskomme hänen uskoon, me uskomme kaikki, kuka hän on. Kenen Jumalan henki on hänen sydämessä. Jumala on voidellut Jeesuksen Kristuksen, joka on tullut meidät pelastamaan ja vapauttamaan. Ja sanoo, että joka uskoo hänen elämänsä, on iankaikkinen elämä. Se iankaikkinen elämä on elävä elämä, tulo eläväksi meissä. Halleluja! Ja ajattelen, vaikka minä täältä Supperin kaupungista saadaan tämän evankeliumin sana, niin Jumalan henki voi tulla sinun kotiin siellä Suomessakin. Ja Jumalan henki voi herättää hänen henkensä sinun sydämessä, rukouskokouksessa tai minä tahansa. Ja niin sitten sanot, joka uskoo häneen, on iankaikkinen elämä. Meidän täytyy uskoa, se iankaikkinen elämä on se elämä, joka on Herran henki, joka tulee elämään meissä. Se iankaikkinen elämä on se, kun hän täyttää meidän pyhällä hengellä. Glory to God, halleluja. Ja se sanoi, ja minä herätän hänet. Oh, halleluja. Hän herättää Kristuksen, Jeesuksen elämä sinussa viimeisinä päivinä. Ja me olemme tullut siihen paikalle tänä päivänä, että Jumalan sana tulee täyttymään ja me uskomme, mitä Jumala sanoo, että hän tulee täyttämään hänen sanansa. Ja me uskomme, että se sana, joka täyttyy meissä, on siinä, että me uskomme siihen elämään, siihen voimaan, siihen uskoon, mikä on Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja tämä tulee eläväksi viimeisinä päivinä. Halleluja. Sen takia ei ole kysymys enää, kuka on saarnamiehenä. Ei ole kysymys, että mitä sinä teet seurakunnan kokouksessa. Me olemme kaikki tulleet Jeesuksen luokse ja meillä on kaikille oikeus ottaa osaa siihen elämään. Kun me ymmärrämme, että tämä on Jumalan tahto. Että Jumalan tahto täyttää se Raamatun paikan Jeesuksessa Kristuksessa, että kuka ikinä uskoo hän tahtoo antaa sen iankaikkisen elämän, mikä on Kristuksessa, joka nyt asuu sydämessä, että hän tulisi eläväksi ja hän herättää hänen elämänsä sinun sydämessäsi. Kuka siis sitten Jeesus Kristus on? Ei ainoastaan hänen poikansa. Ja kuka sitten elää Kristuksen elämässä? Ja jos me elämme hänen elämässä, minkä elämässä me elämme? Me elämme Jumalan elämässä. Se on Kristuksen elämässä. Se on se Pyhän Hengen elämä, mikä tulee Kristuksessa. Halleluja, Herran henki. Halleluja. Kun katsomme Kolotian kirja 1.12. jae, se kiittäen Isää, joka on tehnyt teidät soveliaksi. Herra sanoo, että minun on tehnyt teidät soveliaksi, että te olette tarpeeksi hyviä
ottaa osaa tähän elämään ja olemaan osalliset. Ymmärrätkö, että me saamme tulla osalliseksi siihen elämään siitä perinnöstä. Se perintö annetaan Kristuksen lupauksen hänen liiton mukaisesti. Mikä on pyhillä, on valkeudessa. Ja kelle hän puhuu, jotka ovat pyhitettyjä, ne ovat pyhillä, on valkeudessa. Me ei tarkoittain, joka on Kristuksessa, Jeesuksessa, hänen elämässä. Halleluja. Sen takia Jumalan pitää tehdä suuren herätyksen, että tämä elämä heräisi meissä ja Jumalan lapsissa ympäri maailmaa. Että Jumalan lapsi on kaikkialla. Että monet eivät tiedä, kuka asuu sisällä. Halleluja. 13. Johannes sanoi, se tulo osallisti siihen pyhyyteen, eikö? Ja sanotaan 13. häntä, joka on pelastanut meidät pimeyden vallasta. Se elämä, mikä on Kristuksessa, mitä hän kuuli ristillä. Se nousi, se elämä, se Kristuksen elämä kuolleista, ja se on pelastanut me pimeyden vallasta. Se elämä on jo vapauttanut meidät ja siirtänyt meidät rakkaan poikansa valtakuntaan. Se rakkaan poikansa valtakunta on se hevyen hengen elämä, missä me saamme sitten ottaa osalliseksi hänen Kristukseen. Halleluja. Halleluja. Sanotaan sitten 14. jälkeen, hänessä meillä on lunastus. Me olemme lunastetut. Ja meidän täytyy kerta kaikkiaan uskoa siihen armoon, joka lunastaa meidät. Ja sanoin, ja syntien anteeksi saaminen. Me saamme meidän syntimme anteeksi, kun hän pyyhkii ne pois. Siinä elämän, siinä voimassa, siinä armossa. Ja ajattele, kun hän tämän tekee. Jumala sitten tässä 15. jakeessa ilmaisee sen elämän, mikä on Kristuksessa. Ja hän on näkymättömän Jumalan kuva. Kun sanotaan alkukirjoita, tehkäämme ihmisen hänen kaltaiseksi. Eikö? Eikö se ole selvästi sanottu, että me tunnemme hänen kaltaiseksi? Jo alkuperäisen Jumalan tahto oli, että me muodotetaan meidän Jumalan kuvaksi. Ihminen eivät ymmärrä, että se Jumalan kuva ei ole luonnollinen ihminen, vaan se on hengellinen ihminen, joka on uudesti syntynyt ylhäältä Kristuksen elämän. Kristuksen elämä on se Jumalan kuva. Jos me näemme Kristuksen, me näemme Jumalan. Jos me näemme pojan, me näemme isänkin. Kenen isä ja poika on yhtä. Halleluja, Pyhä Henki on kaikki siinä keskellä. Ja hän on näkymättömän Jumalan kuva, Jeesus. Esikoinen, ensimmäinen syntynyt kuolleista. Halleluja, meidän pelastaja. Ennen kaikkia luomakuntaa. Esikoinen kaikkien luomakuntaa. Se on ensimmäinen. Hän on ensimmäinen ja hän on viimeinen. Halleluja, hän on alfa ja omega. 16. jakeessa sanoi, sillä hänessä luotiin kaikki. Jeesuksen, Kristuksen, siinä hengessä, Herran henki, joka tuli hänen sydämeen, sillä hänessä luotiin kaikki siinä hengessä, Jumalan hengessä, mikä on taivaassa. Ajatelkaa,
Jumala laittaa hänen henkensä omaan poikansa. Halleluja. Mikä on taivaassa ja mikä on maan päällä on. Näkyväiset ja näkymättömät. Olkoon ne valtaistumia tai herrauksia tai hallituksia tai valtoja. Kaikki on luotu hänen kauttansa ja häneen. Että kun ajattelemme, kuka on kaikki valtias, kellä on kaikki valta maan ja taivaan päällä, että hän on, joka hallitsee ja hän on pian tuleva tänne takaisin, halleluja, meitä noutamaan, että me tuodaan ja elättämään hänen seurakuntansa tulee elämään. Hän tulee vielä hallitsemaan 1000 vuotta hänen seurakuntansa kanssa, hänen Jumalan lapset, jotka saavat tämän ilmestyksen hengessä, ei sitä tehdä lihassa, vaan hengessä. Halleluja. 17 jae sanoo, ja hän on ennen kaikkia, ja hänessä pysyy kaikki voimassa. Jeesuksessa. Ja hän on ruumiin, se on seurakunnan pää. Kristuksen ruumis on tämä jokainen, joka uskoo häneen, ja hän on se seurakunnan pää hengessä. Ja hän, joka on alku ja esikoinen kuolleista nousijoiden joukossa, että hän oli kaikessa ensimmäinen. Halleluja, hän on kaikki valtias. Ja sitten 19 jae sanoo niin selvästi, sillä Jumala näki hyväksi, että kaikki täyteys hänessä asuisi. Jeesuksessa elää kaikki Jumalan täyteys. Ajattele nyt, että mikä Jumala voitelee sen elämänsä sinun elämässä sydämessä, ja me antaudumme siihen elämään ja annamme Kristuksen tulla ja hallitsemaan meidän ruumista ja tulee elämään meissä elämäksi. Halleluja. Ja sitten 20 sanoo, että hän tekee teidän rauhan hänen ristinsä veren kautta. Se on jo täyttänyt sen, ja hänen kauttaan sovittaisi itsensä kanssa kaikki. Hänen kauttaan kaikki sekä maan päällä että taivaassa. Että kaikki perustuu kaikki hänessä. Kaikki on Jeesuksessa, Kristuksessa. Ja sitten kun katsomme Kolettolaskirjaa 1.25, jonka palvelijoiksi minä olen tullut Jumalan armotalouden mukaan. Me olemme Jumalan palvelijoita. Jokainen meistä, kun me uskomme tähän elämään ja uskomme, että me palvelemme sitä Jumalaa, joka meille on annettu teitä varten. Täydellisesti julistaakseni Jumalan sanan. Tämä sana, mikä Jumala sanoo, että usko tulee Jumalan sanan kautta. Sen salaisuuden, joka on ollut kätkenyt ikuisesti ajoista polvesta polveen, mutta joka nyt on ilmoitettu hänen pyhillensä. Jumala tulee ilmestymään ja ilmoittamaan meille, kuka me olemme hänessä ja kuinka me saamme antautua ja elää Kristuksessa, joille Jumala tahtoi tehdä tietäväksi. Tiedätkö, Jumala haluaa, että me tiedämme ja ymmärrämme tänne ja antaudumme siihen. Kuinka suuri pakanaiden keskuudessa on tämä salaisuuden kirkkaus. Ja tässä se on se kirkkauden totuus. Kristus teissä. Kirkkauden toivo. Se on Kristus, joka elää meissä.
Ja me elämme hänessä. Me olemme ristiinnaulittu hänen kanssaan ja silti me elämme. Mutta se ei ole enää, että me elämme, vaan Kristus elää meissä. Ajattele, kun me saamme tämän ilmestyksen totuuden eläväksi ja me tiedämme, että Kristus on meissä, hän on meidän kirkkauden toivo. Ja se kirkkaus on kaikki, kuka Jumala on, kaikki mitä hänessä on. Everything he has, we become like him. Me tulemme justiin samanlaiseksi. 28. Ja me julistamme ja neuvomme jokaista ihmistä. Hän niin kuin, tämä sana, hän neuvoo meitä jokaista, joka uskoo ja opettaa jokaista ihmistä kaikella jumalallisella viisaudella asettaakseen esiin jokaisen ihmisen täydellisenä Kristuksessa. Täydellisesti hänen elämässään. Mitä tapahtuisi, jos meidän silmät auetaan ja me antautaan ja me näemme sen täydellisen, tulemme siihen täydellisyyteen Kristuksessa elämään, että hän saa nyt elää meidän kautta, niin sitten Jumala voi toimia meidän kautta, tehdä ihmeitä ja pelastaa tämän koko sukukunta tässä koko maan päällä. Ja sellainen ihmeellinen suuri herätys sitten syttyy palamaan, ettei kukaan pysty pysäyttämään. Sitä varten minä vaivaan eikin ahdistuksia, esteitä, kuinka taistelu joku menee, kun perkele ei halua, että me heräämme siihen viisauteen ja ymmärrykseen ja kirkkauteen. Ja taistelen hänen vaikutuksensa mukaan, Pyhän Hengen vaikutuksen mukaan, joka minussa voimallisesti vaikuttaa. Ei se ole yksistään yksi henkilö, vaan koko Jumalan seurakunta. Kristuksen ruumis herää. Halleluja. Eikö niin? Kun me ymmärrämme tämän asian, niin silloin kaikki on selvää. Sen takia sanotaan Roomalaiset 1:6, sillä minä en häviä evankeliumia. Sillä se on Jumalan voima itse kullekin uskovaiselle pelastukseksi. Tämä evankeliumin pelastus on Kristus tulo eläväksi sinun. Juutalaisille ensin ja sitten kreikkalaiselle. Sillä siinä Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskosta uskoon. Niin kuin kirjoitettu, että vanhurskas on elävä uskossa. Habakuksen kirjassa sanoo, katsot, sen kansan sielu on kapea, ei ole suora, mutta vanhurskas on elävä uskostansa. Mutta se sanotaan englannin kielellä näin, että me tulemme elämään hänen uskosta. Ei meidän, vaan hänen. Tässä se on se totuus, mitä Herra valmistaa tätä herätystä tässä maailmassa. Meidän sydämissämme. Ja me avaamme ja uskomme ja nöyrymme Jumalan eteen ja rukoilemme ja jatkamme, menee eteenpäin. Jatkakaa myös rukousta joka puolella maailmaa. Ja etsikää koko sydämellä Herran ja pelastaa. Eikö niin? No nyt rukoillaan. Halleluja. Rakas Jumala, me tulemme rohkeasti Jumalan armon astumen alle antautuemme itsemme Jumalalle, Jeesuksen Kristuksen elämään. Ja Herra, me anomme tänä päivänä, että sinä peset meidän oma tuntomme, meidän ajatukset ja mielen ajatukset lihassa. Ja lue päälle meille uusi elämä Kristuksessa Jeesuksessa, jossa me saamme vapautua kokonaisesti Jumalalle, että sinä voit tulla eläväksi meissä. Ja me tulemme eläväksi sinussa. Ja me kiitämme Herraa tänä päivänä, että
me olemme sinun lapsiasi ja me uskomme sinun armosi. Ja me luotamme koko sydämellä tähän totuuteen ja tähän sanaan, että sinä tulet täyttämään tämän sanan jokaisen ihmisen sydämessä, joka antautuu ja uskoo, että näin Jumalan tahto on täyttää tämä tahto meidän elämässä. Ja kun me tiedämme, että Jumala kykenee täyttämään hänen tahtonsa, niin hän tulee sen tekemään meissä. Halleluja, aivan sen takia, kun me uskomme sinun. Rakas Jumala, tulkoon sinun tahtosi. Tulkoon sinun tahtosi maan päällä niin kuin taivaassa. Halleluja. Halleluja. Ja me saamme kiittää sinua, että sinä olet kuullut meidän rukouksemme tänäkin päivänä. Ja sinä teet suuria ihmeitä meidän elämässämme. Kiitos, halleluja, me kiitämme sinua. Ja siunaa jokaista ihmistä tänä päivänä. Jokainen, joka kuulee tämän sanan, kääntykäämme ja antautukaamme kokonaisesti meidän sydämemme elämän Jumalan armoon, että hän saa tulla elämäksi meissä. Jeesuksen nimessä. Aamen. Eikö niin? Herran siunausta. Eikö ole valtava? Valtava Jumala. Jumala rakastaa meitä. Eikö niin? Herra siunatko teitä kaikkia. Halleluja. Me kiitämme kaikesta ja olemme iloisia siitä, että Jumala tulee siunaamaan jokaista meistä. Ja sitten kun tämä kaikki asiat nyt järjestyy, niin sitten mun Suomi-matkakin on tulossa. Ja se on pian tulossa. Että sekin on Herran aikataulun mukaisesti. Ja sitten Jumala tietää, mitä hän sitten tekee, kun mä menen sinne. Kun minä en tiedä meidän järjestyksen asioista, miten hän toimii sitten, kun mä menen sinne. Mutta Herra tietää, eikä mun tarvitse sitä tietää, kerran hän on hallitsee ja hän kontrollaa ja hän rakastaa meitä. Ja me kiitämme, että siunaat meidän kahvijuhlaa siellä keittiössä ja me jatkamme näin etsimässä Jumalan valtakuntaa Jeesuksen nimessä. Aamen.